Kiitos järjestäjille kutsusta. Ja mä oon myös niin kuin Maarit, niin Liisa Ihmemaa, saatun väikkäri Tampereen yliopistossa, oli kansainvälisestä lääketieteestä malavilaisista pikkulapsista. Ja nyt eka postdoc-artikkeli onkin tämmöinen alueaineisto ja tupakka-asia ja näin, mutta on ollut tosi mielenkiintoista olla täällä mukana. Ja mulla ei ole sidonnaisuuksia siitä, ne ei ole dia tai mitään yritysyhteistyötä. Taustalla se, että kun Suomella on tavoite olla savuton tai nikotiiniton tulevaisuudessa, mutta sitä nyt ihan näillä nykykeinoilla ei ole tavoittamassa tai saavuttamassa sitä tavoitetta, niin ajatuksena, että tupakan saatavuuden rajoittaminen voisi olla yksi keino auttaa tässä asiassa. Ja poikkileikkaustutkimuksessa on nähty, että jos kodin lähellä on tupakan myyntipaikkoja, niin niillä alueilla tupakoidaan enemmän. Myös niin sanotusti huonommilla alueilla, eli jos on tämmöinen alueen sosioekonominen asema-alue siis laskettu, niin niillä myös poltetaan enemmän kuin, niin kuin paremmilla alueilla, riippumatta siitä, että mikä se henkilön oma sosioekonominen asema on. Mutta pitkittäistutkimuksessa tätä on aika vähän tutkittu. Joten meidän tavoitteena olisi selvittää, että onko muutos matkassa kotoa tupakan myyntipaikkaan yhteydessä tupakoinnin lopettamiseen tai toisaalta niin kuin uudelleen aloittamiseen. Ja meillä oli nyt tässä sitten kahden tutkimuksen aineistoa. Oli kuntakymppi, tässä näkyy nyt kartalla, että missä näitä ihmisiä on. Eli tämä on semmoinen niin kuin työterveyskohortti. Tässä on työssä olevia ihmisiä 10 kunnasta ja 6 sairaanhoitopiiristä. Ja sitten HESSUP, joka on Health and Social Support, missä on sitten enemmän tämmöinen väestöpohjainen aineisto ympäri Suomen. Ja kun lähettiin tuommoisista aika isoista ännistä, mutta kun mukaan otetaan sitten vaan niitä, ketkä on ollut tupakoijia alussa tai ex-tupakoijia, niin tullaan sitten aika paljon pienempiin änniin. Et suurin osa jäi pois tässä kohtaa, että he ei ollut koskaan tupakoinut. Ja sitten oli muutamia, jotka asuu joko Ahvenanmaalla tai jossain saarilla, ja kun mitattiin tiematkaa, niin se ohjelma ei pysty laskemaan tiematkaa, koska siinä on verta värissä. Eli me siis, kun vuodesta 2009 tupakkatuotteiden myynti on ollut luvan varasta ja Valviralla on listat myyntipaikoista, niiden osoitteista, niin geokoodattiin nämä osoitteet ja sitten myös meidän osallistujien osoitteet geokoodattiin. Ja nämä tupakkakaupat oli siis 2 aikapisteestä, että valitettavasti nyt ei ole aikaisempaa tietoa, onko se 2009, että 2010 oli sitten aika hyvät listat siitä ja sitten 2013. Ja näissä eri kyselytutkimuksissa oli sitten vähän eri aikapisteet myös, eli kuntakympissä oli 2008, 2012 ja sitten HESSUPissa oli aikaisempi, että siinä oli niinku pidempi seuranta aika 2003 ja 2012. Ja me otettiin nyt huomioon vaan alle 1 km matkat, eli ajateltiin sillä, että ne olisi sellaisia matkoja, minkä ihminen voi aika helposti kävellä. Että jos meni yli 1, niin se sai arvon 1, että ei tullut niinku muutoksia, että jos muuttuu 14 kilometristä 15 kilometriin, niin onko sillä niin väliä sitten. Ja kyselyssä oli kysytty nämä tupakointistatus. Eli tältä näyttää, jos laitetaan kartalle, että mitä se ohjelma teki. Noi ruksit on niitä tupakkakauppoja ja sitten nämä pisteet on näitä meidän tutkittavien koteja. Ja sitten se piirsi ihan, kun tässä on tiepohja Suomen tiekartasta pohjana, niin teitä pitkin matkat sinne lähempään myyntikauppaan. Että se oli vähän harvemmin asuttu, niin oli tämmöistä ja sitten oli vähän tiempää jollain kohtia. Ja näin. Ja tämä oli semmoisella arkkisohjelmalla. Meillä oli sitten 2 analyysiä tässä. Että oli ihan tämmöinen tavallaan peruslogistinen regressio yksilöiden
välinen analyysi, että jos se oli alussa tupakoivat, niin mikä todennäköisyys oli sitten lopettaa. Tai sitten oli alussa ex-tupakoija, niin millä todennäköisyydellä sitten relapsoi. Ja sitten oli tämmöinen yksilön sisäinen analyysi, jolle löysin sanakirjasta, että se on tapausristikkäisasetelma, eli siis siitä käytetään case-crossover method tai fixed effects method on ne termit sillä. Eli tässä asetelmassa niin kuin henkilö, se on tämmöinen, jolloin pitkittäistutkimusta voidaan käyttää niin kuin tapausverrokkitutkimuksessa, että henkilö on itse oma kontrollinsa. Ja se vaatii sen, että pitää olla tässä vasteessa muutos. Eli toisessa kohtaa nyt meillä se tupakoitsija ja toisessa kohtaa ei-tupakoitsija tai käytännössä ex-tupakoitsija. Ja sinänsä tälle metodille ei ole väliä, että miten päin nämä ajallisesti menee, tämä tupakointi tai ei-tupakointi. Mutta meillä, koska nämä on niin kuin ilmiönä eri asiat, on niin kuin lopettaa tupakointi tai aloittaa se uudestaan, niin me on aina rajattu ne sen mukaan, miten se ajallisesti meni. Ja mitä mä näytän noita OR:ia, niin ne on sitä niin kuin 500 metrin matkamuutosta kohti. Että se olisi ehkä helpompi, vähän konkreettisempi tulkita. Eli kuten nähdään, niin se kuntatyyppi oli isompi aineisto, mutta toisaalta se on hyvin, niin kuin kuntatyöntekijät on aika paljon naisia. Eli et loppujen lopuksi niin kuin miehiä ei nyt ollut ihan hirveästi enempää siinä kuntakymppi kuin Hessu-aineistossa. Ja kuntakympin osallistujat, niin kuin voikin olettaa, niin oli vähän koulutetumpia. Ja sitten tässä oli nämä niin kuin alussa tupakoijat ja alussa ex-tupakoijat. Ja siihen fixed effects-analyysiin otettiin sitten tosiaan vaan nämä tupakoitsijat, jotka lopetti, eli jolla oli sekä kyllä että ei tupakointitilanne siinä olemassa. Ja tässä sitten tuloksia. Eli tämä olisi oikeastaan se päätulos, että meillä näkyy merkittävä, melkein voi sanoa vaikutus tässä asetelmassa, koska tämä on niin vahva asetelma. Eli kun matka lisääntyi, niin se lopettamisen todennäköisyys lisääntyi. Ja sitten tässä nyt erikseen miehillä se oli vähän vahvempi vaikutus kuin naisilla noin kaiken kaikkiaan. Ja tämä on nyt vain ikä- ja koulutusvakioitu, mutta sitten ihan samanlainen aika lailla näkyi sitten, kun oli vakioitu useammalla. Eli no tässä näkyy nyt sitten ne, tämän vahvemman mallin tulokset. Eli sen fixed-mallin tulokset, ja näkyy, että oikeastaan on vielä niin kuin selvempi vaikutus tällä vahvemmalla mallilla, vaikka NMR on huomattavasti pienempi. Ja tämä malli 1, sitä ei ole niin kuin tavallaan vakioitu millään, koska sen mallin perusteella on vakioitu kaikilla sen henkilön omilla pysyvillä ominaisuuksilla, kuten sukupuoli. Ja tässä tapauksessa nyt ajattelisi, että koulutus myös, koska nämä oli kaikki aikuisia. Näin. Ja sitten mallissa 2 on otettu huomioon sitten näitä, mitä voi ajassa muuttua. Eli esimerkiksi jos eroo, niin siinä voi helposti vaikka relapsoitua tai jotain tällaista, jos työstatus muuttuu, krooniset sairaudet. Ja sitten myös pari tämmöistä elämäntilannetta. Eli siinä kyselyssä kysyttiin, että onko viimeisen vuoden aikana niin taloustilanne huomattavasti huonontunut, tai on ollut perheessä kuolemaa tai semmoista vakavaa sairastumista. Ja kaikissa näkyy nämä merkittävät vaikutukset. Eli jos miettii näitä vahvuuksia ja heikkouksia, niin tässä oli ihan aika silleen tarkat objektiiviset mittaukset tuosta altisteesta ja vahva tutkimusasetelma. Toisaalta se tupakointi oli itse raportoitu, että se voisi olla tässä se heikkous. Hessupissa oli vähän huono vastausprosentti. Ja sitten tosiaan Hessupissa etenkin toi, niin kun, ettei saatu niitä tupakamyyntipaikkoja osoitteita vielä silloin 2003, vaan käytettiin sitä 2010 tilannetta.
Mutta johtopäätöksenä voisi sanoa, että me niin kuin tavallaan tätähän me lähdettiin hakemaan, että onko yhteyttä sillä saatavuudella tupakoinnin lopettamiseen. Ja se näkyy tässä kyllä niin kuin suhteellisen selvästi. Mutta tupakoinnin uudelleen aloittamiseen, siihen se ei vaikuttanut. Eli silloin ei tullut merkitseväksi nämä. Eli ilmeisesti täysin mun tulkinta tästä, että kun ihminen haluaa lopettaa ja päättää, että nyt mä lopetan ja hei vaan ne tupakat pois ja sitten tulee se kauhean himo. Ja sitten jos se läheltä löytyy sitä tupakkaa, niin sieltähän se on helppo hakea. Siis sinänsä mun mielestä vähän yllättävää, koska kyllähän ihmiset liikkuu paljon muuallakin kuin siinä kodin lähellä niin kuin kilometrin päässä kohti. Että nämä oli vielä niin kuin työikäistä väkeä käy töissä ja näin, mutta et silti tällä niin kuin kodin lähellä olevalla saatavuudella oli näin iso vaikutus. Ja nyt kun mä sanoin aluksi, että niin kuin huonommilla alueilla poltetaan enemmän, niin yksi mekanismi, mistä se saattaa tulla, niin on se, että siellä näitä tupakkapaikkoja on enemmän. Se näkyy myös meidän aineistossa, kun katsottiin sitä niin kuin sen aluesessan mukaan, niin niillä alueilla oli paljon enemmän näitä tupakkamyyntipaikkoja. Eli sinänsä niin kuin päättäjille ihan heittona tällainen, että voisiko olla mahdollista jotenkin rajoittaa tupakan myyntiä. Eli että tässäkin mentää sillä periaatteella, että se terveellinen valinta on se helppo valinta. Ja sitten sitä epäterveellistä valintaa varten, niin siihen tarvii nähdä vielä ekstra vaivaa. Me saatiin tämä siis yllättävän hyvään lehteen, niin sitten oli tosi mielenkiintoista nähdä, niin kun se elokuussa julkaistiin, että millaisia otsikkoja siitä heiteltiin, että ihan kaikkia tosia klikkiotsikoita tuli ja näin, mutta hyvä, että tieto leviää. Ja tuossa on vielä sitten se viite. Thank you.